Hanskan oma keittiö. Anna mä vähän haistan sitä. Haista huna. Sä oot nuolosta. Ei! Mitähän nyt näkyy taustalla? Oota mun mitä... No mistä sen nyt tietää, onko tämä pilalla vai eikö? No katsotaan sitten. Joo. Eikö sä laita muuta? Mm. Siis pitäisikö mun nyt olla kuvaamatta tätä, että sä saa 10 000 anonyymiä sun blogiin? Miksi sun leivän päällä on tommosta ja tommosta? Miksei siinä oo? Siinä on kevyttä tuore juustoa ja se on parasta juustoa. Voisiko siinä olla jotakin vihreää eikä vaan sun paijas? Vois siinä olla, mutta mä en jaksanut nyt kaivaa tätä kurkkua tuolta kaapista. Justiin kun sä sen sinne sait laitettu. Niin. Miten? Mitä? Ei mitään, mä meinasin vaan miettiä, että monikohan anonyymi yleensä jaksaa nimittää mun blogissa jostain mun syömistavoista. No eihän ne ikinä jaksakaan vasta sitten, kun ne näkyy mitä sun leivän päällä. Tää lähtis nyt. Heippa. Heippa. Kato, mä pääsen kävelemään. Niin, mutta se toimii vaan, tää vähän kaikuu, sori. Se toimii vaan silloin, kun mä lähden jostain liikenteeseen. Niin. Oho, oho. Mitä? No kun laiva kallistuu. Laiva kallistuu. Mulla ei oo mitään pyytää. Näytäks sä vähän, miten sä oot siellä sun sängyssä? Tuonne alle. Taas mä kuvaan jotakin aivan. Ai tollanen. Ei. Tiedätkö sä miten käy, kun Mari, Teemuki ja valkoinen alusta? No, se on semmonen tekorahkainen, niin se haittaa. Ai sä oot ostanut tommosen Marin kestä. Joo. No kai mä tuun. Haluaisitko sä ottaa ton nyt hetkeksi? Onhan tämäkin nimittäin esitys sinänsä, kun istuu. Oh. Pitäisikö sieltä ottaa sieltä sun selän takaa vähän niitä, että on ihan pois. Mä vähän kattelin, että siellä oli jotakin ylimääräistä tavaraa perseen alla. Kukaan ei ole vielä oikein saanut tänne. Hei, miksi mulla on tää mukana? En mä tiedä. Siis se teepussi, joka oli hankalasti äsken laitettavissa. Ei. Kuinka väsynyt voi olla? Täällä on sitä pyytti tämmöstä paperiakin, jos sä haluat vaikka laittaa se. Tää on jotenkin pelottavaa. Katsotaan kuinka käy. Kauhea hiljaisuus. Sinne me. Ja yleisö kohahti. Se oli kyllä hyvä, kun siellä pelissä niin tänään oikeesti tuli semmoseen oi, niin kuin että kaikki oli vähän mukana. Niin, että kaikki sä, etkö vaan sä? Niin. Aina kun me ollaan Tinnun kanssa siellä, niin me ollaan siinä, kummatkin tehdään semmosia kauheita väistöliikkeitä. Ai. Mä haluan tehdä noin. Miten? En mä nyt voi levittää, koska... Etkö voi? Kato kuinka hieno toi, tosta tuli tosta mun katon rajasta. Daddy laitto sinne vähän, to fiksas. Joo. Sujuva hämäysliike. Ota jalat pois mun lautaselta. No ei, ne on lähelläkään mun lautasta. Hei, nyt kun sulla on tää näin, niin voisinko mä lahjoittaa pippurin sulle? Joo. Ottaa. Niin raivostuttavaa ja lukka taas vaihteeksi ollut. Mulla oli se hevonen. Haluatko se? Ai niin joo. Se on kans ollut vähän raivostuttava ja lukka. Hirveä apina. Hevosapina. Apina hevon. Sivuloikkia ja kaikkia muuta. No lähinnä hampaita jo. Mhm.
paita. No se vaan irvistelee kaiken aikaa ja on silleen, että heitä vittu. Se on myös slipporkka. Niin, koska mä haluan palkita sen käytöksen. Niin. Niinhän se toimii jo. Tämmönen romuleja. Kato, toi mun pyyhekivi sopii vahingossa sisustukseen. Niin on. Ja Mari. Niin mä just tulin tulla siihen, että niin mäkin. Taas mun maha sanoo jotakin juttuja. Musta on tosi hyvä pitää tätä puhelinta ja mässyttää täällä takana koko ajan. No, mä just mietin sitä, että haluatko, että sua kuvataan, kun se syö. Niin kuin yleensä. Tuntuu, että mä oon muuten nyt tosi kuvauksellinen. Mä en vaikka ole. Ui. Silloin kuon. Mä oon Jos jollain on ylimääräisiä määräpoisia, niin mulla voi kyllä. Ei siis mitään kalia. No voi semmoisia, jos haluaa. Kyllä ne joku juo. Mä saan niin kuvitella sit semmonen tötterö päässä. Ai siis muut semmonen tötterö päässä. Ja toi aamutakki päällä. Musta on semmosia kuvia. Jostain vuodelta 2005, kun mulla on semmonen six-pack-juttu päässä. Niin. Se oli, meillä oli jatkot ja... Keksi jotakin. Sitten meillä oli semmoset, me oltiin pullonpyöritystä ja sitten jos ei osannut vastata siihen kysymykseen, me oltiin pelkkää totuutta ja mitään tehtäviä. Koska se seurue oli semmoinen, että siitä olisi voinut tulla hyvin härski ja hyvin äkkiä tehtäviä. Ja sitten, jos ei osannut vastata siihen kysymykseen tai jäi miettimään yli 10 sekunniksi, niin sitten sai sen tollon hatun päähän. Niin se laitettiin aina sille päähän. Se on se sama ilta, mistä me ollaan blogissa yksi kuva. Se mulla oli semmonen valkoinen paita päälle ja siinä on semmonen kauhea jotain lähmää, kun mä oon hyppinyt drinkin kanssa näin. Ja sitten se paita on ihan siinä aineessa. Ja siellä on se mun puhelin. Siellä Elisa pussilla mun suri jo oikein käsi. Ai tollaan. Saanko kysyä, että minkä vitun takia täällä pussissa on harja? No kun mä otin sieltä kaikkea mukaan. Joo, mä ajattelin. Ai joku tällainen. Yes. Kato, sitten me voidaan harhailla jossain Jyväskylässä. Niin voidaan, ilman Tomi. Mitkähän olis tämän vuoden kaupunkivaltaukset? En tiedä, jää nähtäväksi. Olisiko mitään muita kiertueita seurattavaksi? Vois kyllä käydä jossain muualla kuin... vaan Jyväskylässä ja Porissa, Tampereella ja Helsingissä. Paitsi käydäänhän me Kotkas, mutta niin... siihen on niin pitkä aika vielä. Äiti tos kysyi yksi päivä, että... mitä sä teet elokuussa? En tiedä, mitä teen elokuussa. Sitten mä tajusin vasta myöhemmin, että olisi varmaan voinut varoittaa sitä siitä, että on se yksi tapahtuma aina elokuussa. Ikaali siis pitää käydä. Ja ehkä jotain, no mistä mä tiedän, missä se kesä miettii. Turussa. Voisi käydä.
pitäisi käydä. Mm. Hmm. Ja seuraavaksi pitää käydä kaupassa. Mm. Prismata. Mm. Ja sitten mä sammun sulle. Sä sammut. Mä luulin, että sulla oli jotain aktiviteettia. On, mutta... Jos vaan sammuis. Mm. Mutta vähän kyllä vois pelata huomioon. Voisko? Vois. Helpos. Mun pitäisi ehkä avata tietokone. Niin sä voisit kyllä pistää sen toimintaan. Ei kai siinä ole muuta kuin iskää tikkupert siihen kiinni vaan. Toivottavasti. Niin se vähän uhkailee ainakin. Mikäs olisi nyt Jevu?